Jos about näin se on tullut, se oli kun mä ensimmäistä kertaa resitoin Ramasankin, tai piti vaan saada vähän kunnan. Wako on haaleina myöinen tietäjä iän ikuinen pisti puisit paskaaksi. Hopsin hapsin vipsin vapsi juu. Jotain vaan juuri ääntä piti saada vähän kunnan. Huuu. Semmosta ettei niinku tarvii vai jotain vittu ujostella koko ajan. Rytäis paris lokaa. Sen jälkeen on kunnon kelat päällä, niin nähdään vähän elämän juuri syntyy. Niin kuin joku Väinämöinen konsanaa. Se on niin kuin täällä Pohjolassa on niin paljon näitä vitu Väinämöisiä, jotka ei vaan niin kuin yhtään kelaa. Jotain vaan spedeilee. Jos spedeilee niin kuin ihan vitusti, niin pitää myös kelaa ihan vitusti. Sitten pysyy niin kuin semmonen jaava balanssi asioissa. Eikö vaan semmoista niin kuin jotain niin kuin ihan randomissa sävelystä kuitenkaan. Sen verran pysy balanssi. Niin. Ääntä kansa. Vetäkää vähän ääntä pellolle, niin tapahtuukin jotain.